Moi kaikki ja tervetuloa taas mun kanavalle. Ihanaa, että te ootte täällä ja erityisesti tänään, koska mulla on ihana Karita täällä tänään. Karita, tykkää. Moi. Ihanaa, että sä tulit haastateltavaksi. Totta kai. Siis mä oon seurannut Karitaa jo pitkään Instagramissa ja blogissa ja erityisesti Instagram-storeissa, koska mun mielestä sä tuo susta parhaat puolet siellä esiin. Siellä sä oot jotenkin kaikkein aidoimmillaan ja ainakin katsojasta tulee sellainen fiilis, että sä annat itsestään siellä paljon. Kyllä mä annan, ja sitten taas toisaalta, kun se on sitä semmoista sen hetkistä elämää. Niin. Ja sitä ei silloin laiteta kuvaa fiidiä, että sä mietit, että mikä kuva on tähän nyt hyvää, vaan se on vaan, sitä pölähtää edetä pihalle. Ja ehkä sen takia se on just semmoista niin kuin hetkessä elämistä ja aitoa ja semmoista, mikä kumpuaa täältä. Ja mullahan on semmoinen, että mä en jopa osaa niin kuin pidätellä asioita, kun mulla tulee joku sellainen, että tämmöinen ajatus. Ja mä en pysty niinku olemaan sillä tavalla, että okei, ei nyt vaan jaan tämä viikon päästä, vaan mun täytyy heti pöläyttää. Joo, ja se on ihanaa. Ja se on just sitä sitten. Ja just niin kuin sä sanot usein, että nyt mulla kumpus sellainen ajatus, joo, niin sitten tulee sanoa, että on ihanaa, että sä uskalsit sanoa sen, koska sillä hetkellä joku oikeasti saattoi tarvita sitä, että joku muu sanoo ne tärkeät asiat ja ajatukset. Mä uskon juuri siihen, että me kuullaan ja nähdään ja kohdataan asiat just oikeaan aikaan. Silloin me niitä tarvitaan. Ja jälleen kerran niin sekin, että kun mä sitten jotain höpöttelen jostakin asioista ja mä tiedän sen, että siellä on aina joku, ja lähes aika moni, jotka kokee sen saman resonaation, saman ne varattelut taajuudet, nyt osui ukos, tää oli just mulle. Ja se on, ne on niitä ihania hetkiä, ne on niitä, minkä tekee me teistä. Ja se on ihanaa. Se, mistä mä erityisesti haluan tänään sulta kysellä kaikkea, niin on kauneus. Ja ei pelkästään se ulkoinen kauneus, vaan myös vähän se sisäinen kauneus. Ja siis mulle tuli tosi yllätyksenä se, mä en vielä muutama vuosi sitten tiennyt, että sulla teillä on Skin Collagen tuotteet, tuoteperhe. Kerro vähän siitä, että mitä se on ja mistä se on lähtenyt, miksi sä oot Skin Collagenin takana? Me voidaan mennä vaikka tuotteisiin tarkemmin. Mä aloitan vaikka siitä tarinasta. Se oli siis muutama vuosi taaksepäin. Mä en ihan varma, about 3 vuotta. Okei, niin se ei ole vielä aika 3 tai 4 vuotta sitten. Ehkä se oli ensimmäistä kertaa, kun mä sanoin mun miehelle, että kun markkinoilla ei ole tuotetta, missä olisi pelkästään huippulaatuinen, korkealaatuinen, toimiva ja tehokas kollageeni ilman mitään lisäaineita, makuaineita, väriaineita, ilman mitään. Et sit jos löytyy jotain kollageenia, niin ne oli sitten ilman mitään mausteita, niin se oli sitten enemmänkin jotain liivatettuja ja tällaisia leivontakamoja, mikä on aivan toinen asia, koska se ei ole esipilkottu tuote. Se on peptidiketjun pitkä muoto. Kun taas sitten esimerkiksi meillä, niin se on hyvin pieneksi pilkottu, vaan se peptidiketjun osa otettu sitä helppoketjusta, mikä menee aina toimimaan sitten ihossa tai kynsissä tai nivelissä tai luustossa tai hieksessä. Ja mä kuitenkin puhuin sitten mun mielestä, että vitsi kun ei ole. Mä mietin muuten, että katsoin mun vähän aikaa, että voisiko tuolle olla kysyntää. Hän on totta kai ollut koko elämässä ravitsemusalalla, nimenomaan lisäravinteiden ja urheiluravinteiden puolella. Ja on ollut yrittäjä. Ja yrittänyt aina. Niin hän on, mitäs juttu tää nyt on? Ja mä sanoin, että no oisko? Että mä oon tämmönen 40-vuotias nainen, että kyllä mun kaltaisia on tosi paljon muitakin, jotka haluaisi varmasti saman puhtaan toimivan tuolla. Ja siitä sitten lähti. Me lähdettiin, me mentiin siis maailman suurimmille raaka-ainemessuille. Amerikkaan, jolloin me saatiin mahdollisuus tavata kaikki tuottajat, yrittäjät ja testattiin eri tuotteita tosi pitkään, katsottiin tutkimustuloksia tosi paljon ja mä itse testasin kyllä kanssa. Mä huomasin sen eron, että okei, tää toimii, tää ei. Että sen kyllä ihan tuntee näkee. Esimerkiksi nivelissä se vaikutus on tosi niinku raju, koska sitten taas jos sulla on kipuja polvissa, niin kuin mullakin on se vähän kulmaa, niin jos me käytät joint collageenia, niin se ero on tosi iso. Sitten taas kun syön sitä, niin ei mitään. Mutta siitä sitten lähti ja me löydettiin tuote, mitä me haluttiin. Ja ensimmäisen Skin Collagen, sit siitä hiljalleen tuli sitten jointti, sitten tuli body ja bone. Siitä vielä, että milloin sä oot itse, sä tiedät hirveästi terveydestä ja hyvinvoinnista, milloin sä oot itse havahtunut siihen, että hei, kollageeni voisi olla ihan hyvä juttu niin kuin lisäravinteena? Onko sulla ollut aina itsestään selvää se, että se on hyvä lisäravinne, vai onko sulla tullut nyt, niin, koska musta tuntuu, että tällä hetkellä puhutaan tosi paljon kollageenista, mutta sitten taas joku 5 vuotta sitten mun mielestä ei vielä puhuttu niin paljon. Se oli oikeastaan siinä, että siis mä sanoin, että tiedän. Onko se niin, mitä enemmän sä tiedät, niin sen enemmän sä ymmärrät? Ehkä näin. Mä puhun aina, että mä ymmärrän asioista jotakin. Ja mä
mä tutkin asioita tosi paljon koko ajan. Ja tässä kollageeniasiassakin, niin mä olin ensimmäisten joukossa totta kai niin kuin tutkimassa asiaa, että tässä on jotain, tähän kannattaa niin puuttua. Ja se lähti sieltä niin kuin luuliemi ajatuksesta ja kaikesta tästä näin. Ja luuliemihan aivan ihana huippu tuolla. Mutta se on kuitenkin eri asia taas sitten kuin tämä. Siellä on samoja aineksia kuin esimerkiksi meidän bodykollageenissa, mutta se ei ole taas... Siis luuliemessä on samoja niin, kuin bodykollageenissa, koska se on molemmat niin kuin lihaksista. Mutta sitten taas, niin kuin, että jokainen tuote on eri. Ja tuommoinen luuliemikin, niin se aminohappoketjun pituus on siellä pitkä. Eli se vaatii ruoan sulatuksen toimijakseen. Kun taas sitten, jos sulla on tuommoinen pitkälle esipilkottu kollageeni, niin se menee ohittaa tavallaan sen ruoan sulatuksenkin, jos sä nautit se tyhjää vatsaa veneen. Mutta joo, siis ehkä se oli siitä, että mä haistelin koko ajan, kun mä tutkailin koko ajan asioita, että mitkä tekee meille hyvää, mitkä kaikkea se vaikuttaa. Mä koulutan itseäni koko ajan, koska se on mun intohimo. Niin sieltä se sitten niin lähti. Ja sen takia niin se just, että mä haluan tämmöisen tuotteen meille. Kyllä. Ja totta kai, kun me ollaan kahden ihmisen pieni yritys, meillä on yksi työntekijä, varastotyöntekijä, niin tarkoittaa sitä, että meillä jokaisen prosessin kestäminen vie aikaa, koska meillä ei ole sellaisia panostuksia, että me voidaan läväyttää tiskiin nippusetelle, että tehdään näin. Niin siinä mielessä se on meillä vähän hitaampaa aina se projekti. Käynnistyminen ja muuta, että jos me oltaisiin oltu sellainen suuryritys, niin me oltaisiin oltu markkinoiden suurin ja isoin, koska me oltiin eka. Mutta koska me ollaan pieni perheyritys, niin sitten me tullaan tälleen niin kuin baby steps, mutta meillä on paras tuote. Ja me mennään niin kuin ehdottomasti sen tuotteen puolesta takuuseen, se on niin huippulaatuinen. Niin, mielestäni on ihanaa, että sä toimit niin itse siinä kasvona, että sä oot niin itse hyvä mainosta sille omalle tuotteelle, koska... Kiitos. Ja sit jotenkin, miten, kun sä puhut kuitenkin avoimesti kaikesta, niin tulee sellainen luottavainen fiiliskin sitten siihen. Joo, ja sitten kun jotenkin musta tuntuu, että mä oon nyt itse täytän syksyllä 43. Ja mä oon vähän niin kuin kyllästyttää se sellainen tämän päivän tosi keinotekoinen. Se semmonen, mä en sano, että se on väärin. Mikään ei ole oikein tai väärin, se riippuu aina miten sä katot asiaa. Mut jossain määrin kuitenkin mä haluaisin olla semmonen esimerkki myöskin siitä, että on ihan ok ikääntyä. Semmoinen, että sä voit tukea sitä kauneutta ja tukea sitä omaa sisäistä sekä ulkoista kauneutta sisältäpäin. Ja sitten myöskin sun ajatuksella ja kaikilla muullakin. Jotenkin se semmoinen äärilaita ja semmoinen niin kuin keinotekoisen semmoinen kauneuden luominen vierasperäisillä aineilla, millä me ei tiedä yhtään mitä ne lopuksi meille tekee. Niin se on aika semmoinen. Mä toivoisin, että tämän päivän nuoret olisi fiksumpia. Niinpä. Ja sitten mä ymmärrän tästä niin, että onko teille periaatteessa kinkollakin yrityksenä niin kuin suurimmat arvot se, että se on tosi puhdasta. Joo, se on puhdasta. Se on, ja jokainen raaka-aine erätestetään. Mitä tosi monet kysyy ainakin multa aina, että maistuuko se pahalta, kun minkä kanssa se pitää ottaa? Sattuuko, tuleeko maha kipeäksi, tuleeko paha olo? Niin... Ei mitään. Ei siis veteen sekoitettuna ja ei millään tavalla mitään vatsaoireita aiheuta, koska se ei edes mene suolistoon asti. Se on niin, tavallaan sen osmoliteetti on niin hieno, että se imeytyy saman tien sinne. Ja sitten 15 minuuttia niin se oli töissä. Eli se menee tuonne verinahkaan. Verinahassa se stimuloi fibroblastit, eli nämä perussolut. Ja ne perussolut lähtee tuottamaan sitä kollageenia. Eli ei niin, että se kollageen itsessään menee paikkautumaan jonnekin tekemään jotain, vaan se menee stimuloimaan sen kehon oma tuotannon, mikä ei meillä luonnostaan enää toimi. Joo, missä vaiheessa, jos sen mietitään, että missä vaiheessa olisi hyvä aloittaa kollageenin käyttö, niin mitä sä yleensä suosittelet? No siinähän ei ole mitään sellaista, että täytyy olla tietyn ikäinen, että voi aloittaa, sitä kellekään haittaa, mutta siis sanotaan, että 30 nyt alkaa olla sellainen, että on hyvä ehkä miettii 35 viimeistään, koska siinä vaiheessa meillä on aika hiljaista enää se. Se rupeaa vähitellen koko ajan vähemmän. Se riippuu henkilöstä, se joillakin voi lähteä tosi nopeasti, kun se menee alas, että kollageenin oma tuotanto. Tai sitten jotkut saattaa tuottaa sitä kollageenia pidempään. Riippuu vähän geeniperimästä ja kaikista muusta. Ja myöskin omasta elintavoista ja näistä ravitsemuksista ja muusta. Mutta se, että et kellekään sitä haittaa. Sitten jos taas puhutaan sitä vaikka joint kollageenista, niin kaikille, joilla on niveliä. Kaikille, milloin on mitään. Ja niitä on tosi nuorena. Monikymppisilläkin treenaavilla on. Ja sitten siellä on niin esimerkiksi polvessa patelan pinnat on kuluneet, crossfittereitä on paljon ja muuta. Täydellinen tuote. Ja sitten taas jos mietitään bodykollageenia, se on lihaksistolle kaikki, että treenaa, jotka haluaa edesauttaa rasvan polttoa ja sitä liikkuvuutta ja sitä vahvistumista kautta tuoda siihen. Ja sitten, mikä mä sanoin, että luusto, bodykollageen. No,
etenkin naisilla, jotka niinku menee sen 40 yli, niin se luusta lähtee aurastosta. Se on tosi hyvä. Mä kysyin tuossa aikaisemmin. Ja hei, sen verran pakkana. Nämä kaikki kollageenit toimii eri kehon osissa. Moni ajattelee, että se on se sama kollageenituote, mutta ei ole. Että se puukollageeni, se menee puustoon, niin siellä on osteoklastit ja osteoplastit. Osteoklastit syö sitä luuta ja osteoplastit rakentaa. Ja se menee aktivoimainen molemmat. Tämä on kyllä niin mielenkiintoista, siis tämä menee niin syvälle tämä asia. Siinä on ihan hyväkin vähän ottaa selvää ja katsoa niitä, että sitten tietää mitä. Mutta sen takia, että kun yksi kollageenituote ei voi tehdä kaikkea. Niinpä. Kun velot ja pakeneet, että tässä on niinku kaikki. Ei ole. Mut se on ihan järkeenkäyvää, kun oikeasti mietit. Ja sitten taas niinku pitää katsoa myöskin se, että mitä voi syödä samaan aikaan. Koska sitten voi olla, että jos sulla onkin joku pitkäketjuinen kollageeni, siellä sä otatkin lyhyt kollageeni, niin sitten taas tästä mun piti kysyä, että nyt mä oon hirveästi nähnyt trendinä sitä, että otetaan kollageeni kahvikaan aamulla, niin että se laitetaan kahviin. Mitä mieltä sä oot siitä, koska sä sanot sitä, että tyhjä maa vartti? Niin. Onko niin, että sä et ottais sinne? En ottais kahvin kanssa. Toki niin kun näitä trendejä on aina, niitä on kaikennäköisiä ja niitä ihmiset luo sen takia, että pitää saada tuote kauniisti. Se on helppoa, kaikki haluaa sen kahvin ja tämä on kiva ja muuta. Mutta oikeasti jos mietitään tehokkaimmillaan, niin se on aamulla ensimmäisenä tyhjää vatsaa, veteen sekoitettuna. Jos siihen on pakko jotain laittaa sekaan jostain syystä, niin sitten vaikka se sitruunavesi. Mutta ei kyllä ole pakko laittaa. Se ei maistu. Päinvastoin siihen jopa tulee kreisiä. Ei niin, kun se on kiva tapa. Joo, se on kiva tapa. Ja sitten odottaa sen 10, mielellään 15 minuuttia. Sitten sen jälkeen kahvit kahvina. Ja se on vähän sama kuin jossain vaiheessa tuli pakuri. Että pakuria laitettiin kahviin. Pakurikahvi on nyt se kova juttu. Ja se maistuu pahalle. Ihan hirveellä. Niin mikä ihmeen takia ei ota pakuria erikseen uutena. Siitä vain pari tippaa kielen alle ja se on siinä. Ja kahvin erikseen nauttii siitä sellaisena on. Tässä on ihan sama juttu. Ihan turhaa lähteä sokkeen mitään, koska se ei edes vaikuta. Ja sitten on niin mielenkiintoinen näistä myös, siis mä ihailen sitä, mitä paljon sä tiedät. Olisi ihanaa ottaa susta noin kaikki ymmärrys. Mut mennään vielä, nyt mä oon käsitellyt tosi hyvin tuotatte. Mennään vielä tuohon vähän tuohon henkiseen hyvinvoinnin puoleen. Mä haluan niistä vielä, nyt tää on kyllä jo 2 tuntia pitkä. Mä mietin aina, mä tiesin, että on sulle paljon kaikkea. Mutta kerro vielä vähän, että mitkä on sulle semmosia... Mitkä tekee sut arjessa onnelliseksi ja mitkä saa sut voimaan hyvin? Ja... Oikeastaan arjen onnellisuuden avaimia mulla on kiitollisuus, meri, luonto, rakkaus, perhe, tällä hetkellä aurinko. Kevät ja aurinko. Ihanaa, mä oon tässä sädekehästä. Et jotenkin niin kun, ne on niinku sellaiset, että mulla on se meren maaduttava vaikutus joka aamu. Karita käy siis avannossa. Joo, avannossa tai kesällä, ei koko nyt, vuoden ympäri. Etkö sä tehnyt avannosta tämmöinen video? Tein joo. Laitetaan se tänne, linkit päästä tonne. Menkää katsoa Karitan kanava ja uusi video. Kiitos. Ja ihan vaan siis se, että et ylipäätään mä herään mun aamuun meditoinnin ja sitten sen avannon tai ylipäätään meren kautta. Ja semmoinen, niin kun mä esimerkiksi joka kerta, kun mä nousen merestä, mä ainakin kiitän sitä merta. Mä ainakin äännön, mä kiitän ennen kuin mä lähden sieltä, koska se on se äitimaa, joka hoitaa mua ja se pitää musta hyvää huolta. Ja se poistaa mun stressit ja kaikki murheet ja surut sillä hetkellä. Tasapainottaa ylipäätään. Mutta sitten on kaikki niin kuin, että mulla on 8-vuotias poika, niin mä näen hänen hymyn, hänen silmiin ihana tujetus. Se tuo mulle kaikkea. Tulee monesta. Sitten tietysti ihan niin kuin se, että tosiaan mulle se meditointi ja niin kuin itseni kanssa olevat harjoitukset, niin se on mulle hirveän tärkeää. Mä olisin voinut jatkaa vielä niin paljon kaikkea. Voi että kun te saisitte, että Karitasta saa jo videon välityksen energiaa, mutta voi kun te saisitte vielä tänneekin, koska kyllä on ihan ihanaa lämmintä rakkausenergiaa. Susta saa niin paljon voimaa. Tämä oli tosi inspiroivaa. Mä uskon, että myös te olette inspiroitunut. Palautetta saa laittaa meidän viestejä, kommentteja ja kysymyksiä otetaan vastaan. Ja muistakaa mennä tilaamaan Karitan uusi YouTube-kanava. Mä luulen, että sinne tulee paljon kaikkea mielenkiintoista. Sinne tulee videolleen sitten aina. Me pyrin sinne jakamaan kaiken näköistä. Nyt on kaiken näköistä projektia, uutta kirjaa ja kaiken näköistä. Ja ihmeen resettejä on koko blogi täynnä. Mä nyt kannattaa selata niitä vanhempiakin aina. Kiitos Karita, sä oot niin upaata. Mä Karitan haluan vielä uudestaan, meillä jäi niin paljon kaikkea ihan keskustelua. Jes, hyvä. Hei.
Kiitos ja tästä tuli superpitkä, mä oon ihan varma, että tää on jokaisen minuutin arvoinen. Ja käykää vielä blogissa, mä laitan linkin tuohon alle. Siellä on vähän kuvia tästä tuotteesta ja sitten jos haluat vielä katsoa ihan tekstinä, niistä on vähän tarkemmin tietoa, mitä me keskusteltiin, niin sieltä voi käydä katsoa. Ja sitten mä myös kokoon sinne Karitan linkkejä vähän nyt, mitä tässä käytiin vielä läpi, niin voi käydä katsoa sieltä sellaisen pienen tiivistelmän. Voi sitten heitä Instagram-tilille, sieltä ainakin taitaa löytyä sieltä bio niistä palveluista. Niin, sieltä löytyy tota, myöskin skinistä tietoa, että jos haluaa käydä ihan vaan kuuntelemassa, katsomassa, että tulee faktoja aika paljon, niin ettei tule turhaa kyselyä edes takaisin. Sieltä pystyy tosi paljon katsomaan. Ihanaa, nähdään taas ja jaksoitte katsoa. Moikka!